God dag. Markus tillbringar 3 dagar vid 3 smeder och lät vem som helst ställa vilka frågor som helst och lova svara med en mening. Den meningen blev ibland kortare och ibland längre. Här är ett plock ur mötena. Sanotaan nyt tämmöisen, onko julkinen sektori on liian voimakas, siis taloudellisesti se syö liikaa veromarkkoja. Oletteko Kyllä. samaa mieltä? Kyllä, se on paisunut liian suureksi meidän julkinen sektori, mutta se on paisunut liian suureksi. Kyllä. Millä rahalla opiskelijan pitäisi elää sun mielestä? Siis tarvitaan opintotukea, asumislisää, mutta myös opintolainaa. Mä luulen, että tämä lainan osuus pitäisi kasvattaa tai se, että opiskelija uskaltaa ottaa myös opintolainaa. Jag tycker att skuldsättningen borde minska, men Folkpartiet har varit med i regeringen och den har ökat. Hur kan du påverka det? En av nästa regerings viktigaste uppgifter blir att se till att skuldspiralen bryts. Joo, saan. Mielellään. Onko sun mielestä opiskelijoiden terveydenhuoltosäätiö hyvä vai huono asia? No niin. Se on mun mielestä todella hyvä asia ja sitä pitäisi myös ulottaa ammattikorkeakouluopiskelijoihin. Eli sä et leikkaisi sen rahoitusta? En leikkaisi sen rahoitusta. Se maksaa kyllä itsensä takaisin. Kannatatko vuokratyövoiman käyttöä? Kyllä. Perustelu. No, joillekin aloille niin se on aika tarpeellista, jos on suuria vaihteluja. Esimerkiksi palvelusektorilla niin tarvitaan nopeasti työntekijöitä ja säsongivaihtelut ovat aika suuria. Ibland tänker man sådär att man lite skäms när Finland tar så få invandrare. Har du något förslag till vad man kan göra? Så vi borde ta mera flyktingar, kvotflyktingar. Jag tycker att det är skamligt nu, till exempel det som sker i Syrien, att Finland inte tagit emot fler flyktingar än vad vi har gjort. Mitä olet valmis tekemään sen eteen, ettei Suomi joutuisi EDP-menettelyyn? Siis velkakierre on pysäytettävä, se on se suurin ja tärkein tavoite eduskunnalle ensi kaudella. Millä keinoin käytännössä lähdet katkaisemaan sitä velkakierrettä? Me tarvitaan lisää työpaikkoja Suomeen, lisää investointeja Suomeen niin, että me saadaan jengi työhön, töihin. Mikä on se käytännön tapa saada niitä investointeja ja luoda niitä työpaikkoja? Me tarvitaan kannustavaa veropolitiikkaa. Meillä pitää olla joustavampia säännöksiä ja myös työmarkkinat on oltava enemmän joustavia kuin tällä hetkellä. Hyviä vastauksia. Kiitos. Hyviä kysymyksiä.